Se meni melkein mailapahdus. Vittu, tuli ihan tuurilla, en nähnyt yhtä laitoa vaan kirvi. Tuntuu, että sä on ajat laittamaan. Niin, mutta se, kun mä katson täältä, niin mä näen se lentorata, mihin se tulee. Sun pitää laukoo maali. Vittu, tuli se... Ai saatana. Ai saatana, on näytty vittu pahalta. Mä luulen, että tuli vittu pohjalle. Niin. Vittu ois mennyt kiveet rullalle. Tiedän minne se tulee niistä. Niin, tulepa justiin niin nyt sä. Niin. Joo. Niin. Thank you.
Mä en tiedä yhtään mitä nyt yritetään oikein tehdä, mutta täällä kerrukkaan. Thank you.